Välillä mennään metsään. Tässä jaksossa Hannes tulee vähän katsomaan meidän oraita ja miten on onnistuttu muuten kasvinsuojelussa. Tervetuloa mukaan! Eli meillä on nyt tehty seos tuonne ruiskuun ja käydään ajamassa elintarvikekaudalle vähän tautiainetta ja korrensäädettä. Joo, eli nyt saatiin yksi kauralohko käsiteltyä tuossa ja tähän mä tein nyt sitten jaetun rikkakäsittelyn. Ihan siitäkin syystä, että tämä näkyy pihatähtimöä aika reilusti, niin se nähtiin jo orasasteella, että siellä on pihatähtimöä, se vie aika reippaasti ravinteita ja vettä, niin siihen oli pakko lähteä reagoittiin siihen sitten tuolla jaetulla rikkakäsittelyllä. Ensimmäiseen käsittelyyn meni mulla tuuleri ja hyvin hellävaraisena aineena oraille. Siinä ajettiin myös sitten jo ensimmäinen kerta ajettiin myös korrensäädettä sekä myös sitten vähän ajettiin lehtiravinnetta oraille. Ja nyt kun lähtee ihan hyvään kasvuun yleisilmeeltänsä, niin nyt tähän ajettiin niin kuin toinen kerta sitten rikka-ainetta ja nyt meni myös sitten toinen kierros myös korrensäädettä, että nyt tähän meni meratmaksi tällä hetkellä, että nytkin on kohtuu viileät kelit vielä, niin meraksi toimii tässä oikein hienosti ja ideana ajaa tähän sitten vielä mahdollisesti myös kolmas kerta korrensäädettä, niin saadaan varmasti hyvä kasvusto puitua. Nyt jäädään odottamaan, että mitenkä rikka kuolee oikein reilusti ja joudutaanko tekemään joku käsittely vielä vai ei. Muutama sana pH:sta, niin mulla ruiskutuksiin on käytössä nyt kunnanvesi. Siinä on pH-luokkaa melkein 8. Sitä vähän selvittelin, kuinka se sopeutuu mulla määrättyihin aineisiin, niin huomattiin se, että määrätystä aineesta menee hukkaan korkeassa pH:ssa, niin sitä lähdin sitten ratkaisemaan niin pH-liuskalla ja sitten Dassi tarjoaa mulle siihen tosi hyvä vaihtoehto, että pystytään alentamaan pH:ta ja saadaan niin tehoa nousee. DAS on pasvin kiinnite ja perinteiset kiinnikkeet tosiaankin poistaa nestejännityksen, leviää paremmin kasviin, mutta tässä on sen lisäksi ominaisuuksena se, että siellä on voimakkaammat liuottimet, jolloin tehoainetta menee paremmin perille vahakerroksen lävitte. Sitten siellä on myöskin öljyjä, jotka käytännössä estää myöskin, että auringonvalossa ei haihdu tehoainetta niin paljon ja sitä pääsee paremmin perille. Sekä se laskee myöskin veden pH:ta. Et monia erilaisia hyötyjä ja varmentaa tosiaan tehoaineiden tehoa ja saadaan valmisteista parempi hyöty rahalla. Tämän testin mukaan nyt saatiin suurin piirtein pari yksikköä laskettua pH:ta, niin mun mielestä ollaan aika hyvässä lukemassa niin kuin tehoaineidenkin kannalta ja kasvuston sitten kannalta, että saadaan paras hyöty kasvustolla aineista. Hyvät katsojat, nyt ollaan muuten samalla ruislohkolla, mitä katsottiin kauden avausjaksossa. Silloin pohdin, että rikonko vai säästänkö. Tässä oli lumituhoa reilusti. Päätin säästää tämän lohkon, katsoa mitä siitä tulee. Nyt mä oon ihan tyytyväinen. Pohdin sitä, että otanko siihen minkä korrensääteen. Mä päädyin Merax-Maxiin siitä syystä, että se antoi nopean tehon siihen ja pitkävaikutteisen. Sitten mulla meni sinne vähän myös hevituuleria plus sitten Juventusta pieni määrä tautiaineeksi. Sen jälkeen siihen tehtiin heti perään toinen ruiskutus. Mä vedin täsmälannotuksen ruiskulla pistesuuttimilla typpiliuosta raakana näihin parhaisiin kohtiin ja se näytti vähän nyt tehoavan. Toki tein siinä ehkä yhden pienen virheen, että mä laitoin ne väärään järjestykseen. Mä tein tänne pikkasen vauriota ruislohkolle, mutta nyt tää näyttää oikein hyvältä. Sitten meillä pikkasen veny kevättyvät, niin tähän nyt on tehty nyt toinen käsittely
muutama viikko sitten viimeinen voitelu Palajalla sekä myös Meraxmaxia pikkasen lisää. Niin katsotaan minkälainen tästä nyt tulee. On tyytyväinen, ehkä 50 % puuttuu sadosta, että kyllä tässä nyt 8 tonnia olisi ollut mahkui päästä, mutta katsotaan minkä nyt päästään. Mutta nyt jos mennään kattoon seuraavaa peltolohkoa, jatketaan kierrosta, mennään katsomaan Clearfield-rapsia. Tää rapsihan näyttää tosi hyvälle. Joo, kiitos Hannes. Tämähän on nyt Clearfield-laiketta DK7130 ja oikeastaan sen takia, että siihen nyt päädyin, niin se on aikaisemmasta päästä CL-laikkeesta, mitä voi olla, niin siinä on yksi syy miksi siihen päädyin ja toinen totta kai myös tuo rikkojen torjunta on sitten toinen osasyy, minkä takia CL-laikkeita käytössä. Mikä on Clearfield-viljelymenetelmä? Siinä yhdistyy Clearfield-lajike, jolle on jalostettu kestävyys niin kutsutuille Clearfield-herbisiideille, jotka mahdollistaa sitten erilaisia asioita verrattuna perinteiseen rikkakasvien torjuntaan. Yleisesti tehokkaampi torjuntateho, sitten verrattuna moneen perinteiseen herbisiidiin myös tankkiseosmahdollisuudet ovat joustavammat ja perinteisesti myöskin niillä on teho heinämäisiin rikkakasveihin ja myös ollut hukkakauraankin. Eli siinä tulee moninaisia vaihtoehtoja ja sitten myös se, että pystytään tekemään joustavasti ajoituksen suhteen se käsittely, että ne on yleisesti rekisteröity 8 kasvulehtiasteille, että sillä saadaan myöskin sitä joustavuutta siihen, että ei tarvitse olla ajoissa liikenteessä. Voidaan odottaa, että rikkakasvit on hyviä tänne. Ja mulla on nyt tässä testiä tällä lohkolla. Tää on nyt noin 200 itävää tähän kylvetty. Just. Sitten tuo muualla on 100 kappaletta ja 150 kappaletta. Niin, mä en tiedä, näyttääkö tää liian rehevältä sun mielestä rikkoihin nähden vai ei? Mitä mieltä sä oot tästä tiheydestä? Kyllä mä sanoisin, että keskimäärin tämä näyttää oikein hyvälle, että varmasti kyllä tulee varjostamaan ja kun sulla on tehokas rikkakasvien torjunta tässä, niin tulee kyllä erinomainen kasvusta. Joo, just sen takia, että niin haluankin sitä CL-laiketta, että on niin se rikkakasvin torjunta saadaan hyväksi ja rapsi sen takia, että saataisiin satoa vielä enemmän tähän, mutta olisiko nyt se oikea aika lähteä tähän sitten käyttämään Glentigaa, mikä tähän sopisi? Vai ei? Se on varmastikin nyt hyvä, että täälläkin on ollut kosteutta, että rikat on lähtenyt itään ja niitä ei varmaan tule enää lisää ja ne on suhteellisen pieniä, niin saadaan hyvät tehot. Niin tämä on erinomainen hetki kyllä tehdä se torjunta. Joo. Mitenkäs tuo Juventuksen käyttö tähän rapsille, niin olisiko se niin tähän hetkeen vai vähän myöhäisempää, jos haluaisi, kun tämä on kohtuu rehevän näköistä, kosteutta näyttäisi olevan, niin korjasäädettä kyllä saadaan lisää vai ei? Joo, se on tosiaan kuivamädän torjuntaa rekisteröity ja sivuvaikutuksena sinällään siinä käsittelyssä niin saadaan kasvunsädevaikutusta ja optimaalinen hetki on siihen, kun lähtee kukkavarren pituuskasvu alkuun, niin siinä vaiheessa periaatteessa se jarruttaa sen pääverson kasvua ja se edesauttaa sitä, että se tulee haarottua enemmän ja se muodostaa enemmän sivuversoja, enemmän lituja ja enemmän satopotentiaalia. Aivan. Katsotaan minkälainen sato saadaan tästä sitten syksyllä, niin se on mielenkiintoinen nähdä. Totta. On ilo nähdä näin hieno kasvusta sitten kyllä. Kyllä, tähän saa olla kyllä tyytyväinen taas tälle vuotta, että tämä onnistui. Tässä on meidän ilmasto-ohjelman kaurakasvusto. Tämä on saanut jo muutaman käsittelyn, eikä tämä hirveän pahalta nytten näytä. Mahtavaa kun katsoit tän jakson ja ensi jaksossa varmasti päästään katsoa miten mun käsittelyt on onnistunut ja vähän lisää myös sitten kasvinsuojelua. Ja mä taidan lähteä nyt tekemään lisälannoitusta. Olosuhteisiin en voi vaikuttaa, mutta toimenpiteisiin voin. Muista ottaa haltuun BuzzFin Follow Farmeri -kanavat. Moro!